No niin. Ei mitään, nyt on podi virallisesti sitten käynnistynyt. No niin. Tästä oli onkin muutama viikko. Epäviralliset aloituskeskustelut oli jo tässä. Kyllä. Jep, keisari on siellä Logomon tiloissa ja siellä on kuvia vissiin kanssa tuolta. Kyllä. Konepajan hallista. Tää on ihan siis työpiste täällä Logomossa tässä. Vanhan konepajan tiloissa on näitä toimistoja, niin täällä on hieno tämmöinen neuvottelutila, missä on näitä valokuvia tuosta konepajan ajoilta seinällä. Aika tunnelmallinen ja myös sama paikka, mistä pidettiin ensimmäinen podi silloin uutena vuotena. Joo, kyllä. Joo. No ja varmaan jostain, onko ne jostain 2000-luvun alusta ne kuvat vai? Niin ne voi olla joo, ne on niinku aika tommosia, ne on vähän tolleen jännästi käsitelty, että ne on taiteellisia. Mutta ei ne mitään ikivanhoja ole, kyllä niistä huomaa joistain kohdista. Joo. Varmaan just jotain sitä tyyliin 15 vuotta sitten tai jotain. Joo, tuosta Logomosta pitäisi joskus tehdä videokin, tiedätkö, että kuvaisi siellä sisällä kaikkea niitä. Siellähän on kiskoja lattiassa ja sitten niin siellä on noita jäänteitä siitä konepajatoiminnasta, vaikka se onkin aika paljon uudistettu. Kyllä, muun muassa noi vaunuhallien numerot on tuolla näiden oviaukkojen päällä. No joo, okei. Okay. Mun mielestä 93 vuoden PR-päivät tuli Turussa, josta mä käytin siihen itse asiassa konepajaa tutustumassa silloin. No niin. Siellä oli, ei varmaan kuvia jäädy, mutta se nyt tuli vaikka mitä. Silloin vielä, no vaunujahan siihen peruskorjattiin pääosin loppuvaiheessa. Joo, aivan. Joo, kyllä. Jep. Joo, Nyman oli tänne laittanutkin kaiken näköisiä kommentteja, niin mä luin niitä täältä ihan mielenkiinnolla täältä meidän muistiinpanoista. Tuossahan nyt meidän isoin teema oli ajatuksen, että käydään läpi tämän VR:n vuosiraporttiin, mikä on nyt viime vuoden osalta julkaistu tuossa, oliko se alkuviikosta, kun se tuli. Itsekin luin sen läpi, niin se oli kyllä ihan aika laaja setti, mutta ihan aika paljon VR on ollut kasvua siellä. Nyman oli laittanut niihin kaikkia kommentteja sitten, mutta kysytään nyt Nymanilta eka, että mitä ajatuksia toi VR:n vuosiraportti niin kuin herätti? Toki siinä on 223 sivua näköjään, niin. Kyllä. On siinä erilaista ajatuksia varmaan aika paljonkin, mutta mä otin nyt muutaman sivun siitä, mitä voisin poimia. VR kertokin tuossa vuodetana, niin se oli silloin varmaan tämä viime vuoden tulos ja viime vuoden vikan kvartaalin tulos kerrottiin siis ennen kuin tämä vuosiraportti tuli, että nämä tulee VR-tana eri aikaa, että tämä tulee suurin piirtein kuukautta myöhemmin tämä vuosiraportti. Eli tämä itse tuloshan on julkistettu jo silloin kuukausi sitten karkeasti. Niin tässä on nyt se, että kaukoliikenteen matkamäärät tuli siis nyt kaikkia aikoja ennätys viime vuonna. Ja sitten se VR-kaukoliikenne teki myöskin samalla kaikkien aikojen tuloksen. Joo. Se on aika jees. Se näkyy tuossa PDF. Mä voin sen vaikka jakaa tuosta. Näkee noin katsojatkin sitten. Enpä mä en muuten pystykään jakamaan. Niin. No. Se on varmaan. Joo, mutta kuitenkin. Joo. Niin. 15,1 miljoonaa matkaa kaukoliikenteessä. Niin se on ihan jees. Ja, mutta se on jännä juttu, mutta se ei ole siis yhtään uutta junavuoroa, ei tarkoita matkustajille, eikä se tarkoita yhtään edullisempia junalippuja hintoja. Ja tämä on sitten sama meininki ensi vuosi 10. Eikö siellä ollut syynä niin kuin kerrottu, että ainakin työmatkaliikenne oli niin kuin selvästi kasvanut? Ja joo, mutta sehän niin se on lähiliikennettä tässä. Että kaukoliikenteessä on tuo 15,1 miljoonaa. Se on hyvä kyllä kaikin puolin, mutta se, että nykyinen tilanne mikä on, kun on yksi toimija, niin tässä ei, niin kuin, se ei tarkoita mitään. Siis meille, tavallisille taatelintallajille. Eli jossain muualla saattaisi tulla vaikka vähän junia lisää kulkuun tai näin poispäin. Nyt ne ajetaan samankokoisina junat ja ne on koko ajan täysiä. Ja sitten yhtiö voi yhtää kuin yksi toimija, niin oikeastaan mitä vaan lippuja hinnoista. Niin se oli semmoinen ajatus. Siis onhan tässä niinku ajatuksia muutakin, mutta lyhyesti näin. Se kaikkien aikojen ennätys matkustajaliikenteessä, kaukoliikenteessä ja kaikkien aikojen tulos. Niin, ja rahtiliikenne tietysti sakkas sen takia, koska tuo Venäjän liikenne on loppunut. Tämä koskee siis VR:ää. Ja taas sitten niin. Nord Trailillä on taas kaikki aikojen tulos siinä. Niin, palataan kyllä siihen kohtaan. Niin kuin Nord Trail on ainoa toimija tällä hetkellä, joka sitä ajaa. Niin. Kyllä.
Sitten joo. Jos mä vielä jatkan vähän höpinää tästä. Joo. Tästä, tässä on vielä kaupunkiliikenne taas, minkä siis liikevaihto on. Se on VR kaukoliikenteen liikevaihto on, siinä on bussi, tai no kaukoliikenteen bussi ei enää, mutta se on 400 miljoonaa karkeasti, 405 miljoonaa ollut viime vuonna se vaihto. Ja VR kaupunkiliikenteen liikevaihto, missä on siis Pohjolan liikenteen bussit ja mitä sitä lukee. Ja VR kaupunkiliikenne hoitaa Suomessa ja Ruotsissa lähijuna, raitiovaunoja, linja-autoliikennettä. Joo, eli Suomessa HSL:n lähijunat, HSL:n bussit Pohjolan liikenteen osalta. Sitten sporat Tampereella ja sitten Ruotsissa sitten mitä on siellä per Sverige ja mitä siellä nyt ikinä on. Niin, se liikevaihto on siis henkilöliikennettä pääosin vai? Et eikö se VR Ruotsin liiketoiminta, niin eikö se ole henkilöliikennettä kaikki? Joo, kyllä kyllä. Joo, niin sen okay. Liikevaihto on 465 miljoonaa euroa, eli tuommoinen 15% enemmän mitä on toi VR kaukoliikenteen liikevaihto. Joo. Ja se tekee pakkasta 30 miljoonaa euroa. Eli tässä nyt tähän suoraan, että toi me suomalaiset kaukoliikenteen matkustajat maksetaan tämä VR Ruotsin valloitus kovina lippujen hintoina. Niin, ainakin toistaiseksi. Että jos se nyt olisi hirmu kannattavaa se liiketoiminta, niin ehkä se Arriva ei olisi sieltä vetäytynyt tai MTRX. Niin, en tiedä. Toisaalta VR:llähän on ollut siellä aika paljon vissiin niin kuin ostoliikennettä, tai siis velvoiteliikennettä niin kuin alun perin. Että ei velvoiteliikennettä. Ne nyt vasta voitti jonkun ekan kilpailutuksen jostain niin kuin ihan varsinaisesti. Ei Ruotsissa ole mitään velvoiteliikennettä. Ah, joo, mutta joku juttu siellä, että ne voitti jonkun, niin kuin, oliko se sitten, että tavallaan kun on tehnyt aiemmin sitä niin kuin alueellista, niin kuin ikään kuin paikallista liikennettä, niin olisiko se liittynyt siihen, että ne voitti sen ulkopuolella jonkun. Mutta just mä luin tuossa just jonkun artikkelin, että ne oli voittanut jonkun kilpailutuksen siellä. Okei, voi olla. Joka tapauksessa pointti se, että jokainen euro, minkä VR tekee Suomen kaukoliikenteessä voittoon, niin siitä 50 senttiä menee Ruotsin tappioihin. Niin, niin. Mm. Ja sitten Transpointin liikevaihto on 339 miljoonaa euroa, ja sitten on pakkasta 6,4. Eli kaukoliikenteen, VR-konsernin henkilöjunaliikenteen kaukoliikenteen tuloksella paikataan nämä muiden segmenttien tappiot. Siinä se on lyhyesti. Niin, niin, joo. Jep. Joo, viime vuoden alussahan ne taisi uudistaa tämän niiden liiketoimintamallin, että eikö silloin tullut just tämä niin kuin jaottelu tähän niin kuin kaukoliikenteeseen ja onko se kaupunkiliikenne sen toisen nimi? Joo, ja Transpointti on tietysti kolmas sitten. Niin, ja joo, aivan. Joo, siinä oli se junaliikenne ja mitä siinä oli, lähiliikenne. Mä en muista, niitä oli vissiin 3-4 aikaisemmin, mutta nyt se on muuttunut noin. Niin, ja joo. Tässä on niin kuin tämä liikkuu. Eikö Pohjolan liikenteellä ollut aiemmin, niin eikö se ollut periaatteessa ihan, että niillä oli kaukoliikennettäkin aika paljon ja muuta? Että mä en nyt joo, pari-kolme, minunkohan se loppui pari-kolme vuotta sitten varmaan. Pari joo, okei, okay. Niin. Niin. Tässä on niin tämä bisnes, mikä niin kuin, muodostuu pyörivistä pyöristä sekä kumi- että teräspyöristä. Ja sitten on tietysti tuo kaiken maailman muu liiketoiminta, minkä mä läppäsinkin tänne muistiinpanoihin. Niin siitä tulee niin kuin, muita tuottoja VR:llä 100 miljoonaa, vähän yli 100 miljoonaa vuodessa. Niin se on ihan. Jos tehdään kysymys siitä, että mitä se yhtiö oikein häärää, kun se on vähän tämmöinen monialayhtiö. Niin, täällä on jotain vuokratuottoja ja jotain aineellisten hyödykkeiden myyntivoittoja ja joo. Mitä kaikkea. Kyllä. Niin, toi merkillinen homma, että sillä on tuollaista liiketoimintaa noin paljon. Voihan muita tuottoja olla toki, kaikilla yrityksillä on muita tuottoja, mutta että se on niin, millä sivulla se oli niin. 140 senttiä. Liittyisiköhän ne sitten johonkin noihin asemien omistuksiin tai muihin, koska VR omistaa kaiketi kuitenkin jonkun verran vielä asemia. Siinä muun muassa, siinähän lukee vuokratuotot parikymmentä miljoonaa euroa. Niin se tarkoittaa vaan just niitä asemat, niin kuin niitä kiinteistöjä. Joo, okei. Okay. Joo, vuokratuottoja kyllä. Ja sitten niin, tässä niin. On se täällä liitteessä, täällä vuosiraportin liitteessä lukee toi aineellisten hyödykkeiden myyntivoitot liittyvät maa-alueiden myyntivoittoihin 46 miljoonaa euroa. Niin, okei. Ihan silleen. Niin, se on aika kova. Okei, toi on aika. Se on siis myyntivoitot ovat ton verran, siis saman verran karkeasti, mitä VR kaukoliikenne tekee voittoon. Eli näillä muilla voitoilla, näilläkin siis paikataan näiden sekä sen kaupunkiliikenne että sen transportin tappioita.
niin, bisniksellä. Semmoinen analyysi. Joo. Joo, no mutta tavaraliikenteen tappiot ymmärtääkin tuon Venäjän johdosta. Joo, totta kai, kyllä. Joo, se oli ihan hauska lukea, tota, mä en tuommoisia aiemmin lukenut oikeastaan koskaan, niin siinä oli kyllä paljon asiaa, mutta oli ihan mielenkiintoinen toi rapsa. Ja sehän tehdään nykyään Jenkin IFRS-tilinpäätöskäytäntöjen mukaan. On tehty monta vuotta jo VR:llä toi, niin se oikeastaan tehtiin jo ennen kuin siitä tuli julkinen osakeyhtiö, ja sitten itse asiassa tuli julkinen osakeyhtiö. Siis sen verran sanoin, että jokainen pörssiyhtiö on julkinen osakeyhtiö, mutta jokainen julkinen osakeyhtiö ei ole pörssiyhtiö. Ja niin. Siinä oli ideana se, että ne saa markkinasta niin kuin rahaa, joukkovelkakirjalainoja. Saavat niin. paremmin rahoitus, tai laajempia rahoitusinstrumentteja on käytössä. Sama kuin posti muutettiin julkisen osakeyhtiöksi parikymmentä vuotta sitten. Niin saa niin markkinasta halvempaa ja erilaisia niin kuin rahoitusinstrumentteja voi käyttää. Niin ne laittoi siihen kuin Green Book joukkovelkakirjan liikkeelle tai joku tämmöinen. Joo. Sitten, nehän ei olisi oikeastaan tarvinnut rahaa mistään, mutta kun ne sai sitä, kun ne vie nollakorolla sen, tai siis mitä ne ikinä maksaakaan siitä korkoa, mutta tosi halpaa rahaa saivat firmaan. Ja sitten kuitenkin, kun inflaatio alkoi nyt juosta, niin sehän käytännössä se inflaatio niin kuin syö sen joukkovelkakirjan lainan koron. Ja ylikin. Eli se on verran ihan hyvä bisnes. En kritisoi mitenkään, mutta siis se on, tässä on vaan siis syyt, miksi siitä tuli julkinen osakeyhtiö. Niin, kyllä. Joo. Jep. Joo, sitten toinen uutinen oli tämä, että LVM on nyt aloittanut lainsäädäntömuutokset liittyen tuohon lähijunaliikenteeseen, mitä nyt on suunniteltu sitten. Mikäs tämä muistiinpano oli, mistä sä oot maininnut tässä? Se oli se tiedote, mikä se tuli noin 18 päivä. Siitä oli Turun Sanomissakin joku uutinen, mutta se taisi olla maksumuurin takana, niin en lukenut. Mutta siinä oli vissiin Uudenkaupungin radan osalta jotain käsitelty. Joo. Taisi olla just tällä viikolla siihen uutiseen liittyen. Joo, että nyt se tavallaan ne rattaat on lähtenyt siinä suhteessa sit pyörimään, että se oikeasti on taas askel lähempään toteutumista toi lähijunaliikenne ylipäänsä. Mutta oliko Nymanilla joku ihan maili siihen liittyen? Joo, siis tämä on tämä LVM:n tiedot, varmaan LVM:n nettisivuillakin on, katsotaan, täytyykö se helposti, mä voin ottaa sen tuosta jatkoon. Missä täällä on teosta ja sitten tiedot 18 päivää. Okei. Joo, mä sain tuossa linkin, niin katsotaan. Joo, okei. Eli toi avaisi niin kuin kunnille, kuntayhtymille ja alueille sit sen, että ne pystyisi käytännössä, saisi sitä päätäntävaltaa enemmän. Tai toimivaltaa tuohon niin kuin liittyen, että voisi sit järjestää sitä. Hallituksen esitys on tarkoitus antaa eduskunnalle vuoden 2025 aikana. Okei. Et niin ne rattaat lähtee sitten pyörimään, että saa nähdä, millä aikataululla sitten toikin liikenne toteutuu, että vai tuleeko siitä semmoinen ikuisuusprojekti, mitä näin monesti on. Kyllä noin nyt niin kuin nykyaikana tuntuu kuitenkin, että on tuommoista enemmän positiivista meininkiä kuin joskus 15 vuotta sitten oli se, että vaan tehtiin joku selvitys ja se tiedettiin jo etukäteen, että se todetaan kannattamattomaksi ja niin. Sitten se haudattiin taas 10 vuodeksi. Et nyt on niinku sentään tuommoista, että niinku asioita jotenkin tapahtuu enemmän.
Niin, ja sitten eri tahoilla on oikeasti niinku halukkuutta lähteä tekemään. Et jossain vaiheessa tuntuu, että kenelläkään ei ole mitään kiinnostusta lähteä niinku tuohon. Et en sitten tiedä, mikä muutos on tapahtunut, koska ei se niinku ihmisten liikkumisen tilanne, niin ei se ole mitenkään erityisesti silleen mun mielestä muuttunut mitenkään. Että niin. ainakaan silleen, että isojen kaupunkien ulkopuolelle olisi jotenkin liikkuminen lisääntynyt. Toki okei, nyt on toi kaukoliikenne VR lisääntynyt, mutta en nyt sanoisi niin paljon, että yhtäkkiä olisi sit, niin kuin kauheasti syitä ruveta laittaa henkilöliikennettä, lähiliikennettä Kuopioon ja Raumaan ja Uuteenkaupunkiin ja näin poispäin, mutta ihan positiivinen tilanne. Se voi olla tuolla ihan niin kuin jollain tasolla se voi olla ihan yksittäisistä ihmisistäkin kiinni, siis ketkä on niin kuin jossain just niin. Ministeriöissä tai tolleen, niin kuin hallinnossa niin kuin avainasemassa, niin se voi olla ihan ratkaisevakin. Tämähän oli siis, niin. Tämähän ei ole mikään tuore juttu tämä lakimuutos nyt, että myöskin HSL ja LVM lisäksi muut tahot voi tilata ostojunaliikennettä. Tämähän niin. Oli silloin Joonas Könttä, muistaakseni edellisen vaalikauden aikaa teki silloin kirjallisen kyssärin, ei kun se teki lakialoitteen silloin niin tästä samaisesta asiasta, joka sitten hautautui tuonne liikennevaliokuntaan. Demarit ei halunnut allekirjoittaa lakialoitetta, jossa on annettu toimivalta tilata junaliikennet myös muualle kuin LVM ja HSL. Aijaa. Niin, siinä oli tämmöinen moneen kertaan. Joo, se Joonas Könttä on ollut kyllä noissa aktiivinen. Mä olen niin yhdessä ryhmässä sen kanssa Facebookissa, missä keskustellaan kanssa tuosta kaikista noista raideliikennehankkeista, niin se on kyllä sielläkin ihan ollut mun mielestä ihan aktiivinen, mitä mä oon seuraillut. Joo. Se on ihan positiivista, että tuommoisia niin tyyppejä löytyy, joilla on sitä aloitekykyä ja halua. Kyllä. Tässä jos niin kuin ajatellaan tätä toimivaltaista viranomaista ja niin kuin LVM-tapausta, niin sehän on aika hankala. Ja ylipäätään no bussiliikenteessäkin sen näkee, että siellä taas ELY-keskuksessa kun tilaa liikennettä, niin eihän se nyt oikeastaan ole mistään kotoisin. Ja taas raideliikenteessä niin kuin LVM, kun yrittää tilailla jonnekin, niin me nähdään se, niin kuin paljonko sitä ostoliikennettä on. No siinä on nyt toinen juttu on tietysti se, että kun se on suorahankintasoppari tällä hetkellä VR:ltä, ja se on tämmöinen niin yhden tarjoajan hinta, niin se on se, mikä se on. Niin. Ja se on, että jos se olisi, mä joskus sen laskin, että jos se olisi niin kuin HSL-hinnalla, se on joku 34 miljoonaa euroa tai tällä nyt vuodessa, niin jos se olisi niin kuin HSL, jos LVM saisi samat säästöt, mitä HSL sai oman lähijunaliikenteen kilpailuttamisessa, niin siitä tulisi niin kuin samalla rahalla 65% enemmän liikennettä. Oho, se on ihan hyvin jo, se on aika paljon. Ja sitten vastaavasti, jos haluttaisiin nykyinen liikenne pitää, niin LVM säästä siinä vaikka kuinka paljon. Mutta tietysti, että jos se budjetti on ton verran, mitä se on, yli 30 miljoonaa euroa, niin sillä kyllä varmasti saisi enemmän kuin esimerkiksi kaksi junaparia Joensuun ja Pieksämäen välillä päivässä. Niin, kyllä. Joo, mutta on nyt ihan hyvä tavalla, että tuo tilanne elää niin paljon, niin sitten ihmiset havahtuu tuohon niin kuin muutenkin kuin poliittisten kuvioiden niin kuin ulkopuolellakin tavallaan, että kun siitä uutisoidaan paljon ja näin, että sitten vaikka ne kaikki hankkeet ei menisikään maaliin, niin se tilanne on jotenkin paljon eloisampi kuin mitä se on jossain vaiheessa ollut. Ja mä laitoin tuohon muistiinpanoihin tuon, minkä Veera oli tuossa vuosiraportissa kertonut tämän, että edistämme raidemarkkinan kasvua ja kilpailua. Mä olin tosi skeptinen siihen niin kuin viime vuonna silloin, kun hallitusohjelmaahan oli kirjattu tietysti aika paljonkin niin kuin kilpailua edistäviä toimia raideliikenteessä. Niin. Mutta nyt näyttää siltä, että se ei ehkä olekaan mitään ihan pelkkää teatteria VR toi. Ja tämä perustuu niin, esimerkiksi Paulun kaupaan. Niin, ainakin on myynyt sitä kalustoa aika halvalla. Kyllä. Ja sitten se, että ne on niinku ihan, että se ei ole semmoista ihme, että niillä on koko ajan sitä ketuhäntää Kainuussa. Että se niinku voisi, tässä on vähän pieniä valonpilkahduksia, saattaa olla. Koska se on myöskin VR:lle hyvä, että on pienempiä toimijoita sitten muualla. Ne työttää VR-liikennettä ja vastaavasti taas toistepäin. Että ne on ehkä hoksannut sen, että se 100% markkinaosuus henkilöliikenteessä ei välttämättä pitkässä juoksussa olekaan hyvä homma niin kuin yhtiön kannalta. Koska se markkina ei kasva yhtään mihinkään. Just äsken selitit sen, että kaukoliikennehän ei kasva nykyisessä tilanteessa. Saatiin ostoliikenne. Mutta toi kilpailu on hyvä vetoapu kyllä, varmasti. Joo, jep. Ja toi on varmaan myös auttanut, että kun tavaraliikenteeseen on tullut niin paljon sitä, miettii vaikka parikymmentä vuotta taaksepäin niistä kilpailua ja muuta, niin sitten kun sitä tapahtuu yhdellä raideliikenteen osa-alueella, niin se jotenkin ehkä herättää siihen, että miksei sitä tapahtuisi sitten henkilöliikenteessäkin. Jepä.
Et vaikka ja markkinaosuus... museoliikenteessä, kyllähän museoliikenteessä on tullut tosi paljon uusia niin kuin, yhdistyksiä nyt lähiaikoina. Sinistävaunien ystävät on aika tuore yhdistys ja no sitten on nämä reissujunat, sun muut kuviot ja silleen, että siihenkin on tullut, niin kuin, vaikka ne kaiket ne, mä en ole ihan sata varma, että onko ne kilsamäärät pysynyt periaatteessa kuitenkin varmaan aika samoina, että paljonko tehdään museoliikenteessä niin kuin, kilsoja per vuosi, mutta se on monipuolistunut kyllä, ja se kalustokin on monipuolistunut, mitä museoliikenteessä on. Mulla on semmoinen mutu vaan, en tiedä, ehkä en seurannut silloin joskus 15 vuotta sitten niin aktiivisesti, mutta tuntuu, että nykyään on niin kuin tosi paljon niin kuin kesäisin kaikenlaisia pieniäkin tommosia museojunia niin kuin eri paikkoja. Niin. Että silleen sanoisin mutulla, että se olisi lisääntynyt kyllä, mutta tämä on vähän mutuilu. Mm. Joo, vaikea itsekin sanoa, että no silloin kun mä aloitin harrastamisen joskus 2011, niin en mä kiinnittänyt silloin huomioon kauheasti, mutta mulla kanssa oli vähän se mututuntuma, että ei silloin ollut mitään muuta kuin joku HMVY ja sitten just joku keitelemuseo. Joo, ja sitten toisaalta niin nykyään ne näkee Juliasta niin hyvin, että sitten ennen saattoi olla, että ne oli vain tiedotettu jossain. Ja sitten niin kuin, niin, että Juliasta näkyy just tämmöiset kaikki tilatutkijat, mitä ei niin kuin ole välttämättä julkisessa tiedossa. Niin, ja toinen on se, että joskus 2000-luvun alussa oli tosi paljon tämmöisiä yhdistysten niin kuin omia, ja varsinkin joskus 90-luvullakin museorautatien yhdistyskin järjesti joka vuosi jonkun aika laajankin niin kuin syysretken tai joku järjesti jonkun kevätretken tai näin, että ei ollut välttämättä semmoisia niin kuin yleisiä ajoja, vaan että ne oli sitten yhdistysten jäsenien ajoja. Että sellaiset on taas nykyään kyllä vähentynyt aika paljon, että yleensä ne pyritään sitten vaan tekemään yleisajona kaikki, jos tehdään. Että keisarjuna on poikkeus. Tuli tästä mieleen, me oltiin joskus isän kanssa soutamassa tuolla Hyrynsalmella siinä Tuomioella, ja silloin sattumalta nähtiin Porhan Lättä menossa tuonne Taivalkosken suuntaan. Se oli varmaan 2 tai 3 tai 4 joskus silloin niin kuin kesällä. Ihan sattumalta se meni vaan siitä. Ne, oli, niin kuin, se aika jännä, kun niitä tosiaan menee varmaan ehkä just vaan pari kertaa vuodessa. Niin just näin. Se on joskus, olisiko Vorkissa ainakin jotain kuvia 2004 kesältä, että jos se on ollut sitten silloin, siellä on ainakin ollut. Okei. Okay. Joku semmoinen kesäretki ollut. Joo. Joo, Porhahan on oikeastaan niin kuin aika aktiivinen, kun miettii, että jos vertaa johonkin Höyryraiteeseen tai Porvoon museorautatiehen tai johonkin, niin Porhallahan niin kuin oikeasti aika moinen määrä niitä ajoja per vuosi. Sitten kuitenkin, vaikka kaikki eniten tekee tonni ysi, tai no ei tee nyt, kun niiden turvallisuustodistus on katkolla, mutta niin. Normitilanteessa. Niin, ja MRY, ei kun Porvoon. Se on rautatiellä on siis se kesäliikenne aina. Muistan silloin, kun se Porvoon liikenne alkoi 91. Olikohan se oli varmaan 90 loppu se valtion rautateiden liikenne. Eli 91 oli varmaan ensimmäinen kesä, kun sinne ajettiin koeluontoisesti museoidunnan liikennettä. Sitä SRHS itse asiassa pyöritti silloin sitä liikennettä. Niin, että se alkoi niin kuin aika suoraan siitä. Joo, tai sitten totta kai VR silloin, koska ei ollut muita toimia, että rataverkolla siis operoi sitä junaa. Niin niitä ajettiin 92 tai 93, joka viikonloppu ajettiin Porvooseen. Niin se oli aikamoinen puristus niin kuin talkojengit. Joo. Että nykyään se on ehkä joka toinen tai jotain sellaista. Olisiko meitä joku, en mä osaa sanoa, vähän reilu puolenkymmentä kesässä. Niin, joo, kyllä. Joo, plus sitten silloin oli tosiaan oikeasti aika huikeita ne esimerkiksi museorautatieyhdistyksen syysretket oli ihan... Mitä mä luin niitä jotain matkakuvauksia, niin ne on ollut kyllä ihan omaa luokkaansa. On menty höyryveturille jossain virroilla ja sitten on kierretty ties missä. Eikö ne mennyt jollain SM1-selläkin joskus Savon rataa pitkin? Joo, ja sittenhän me mentiin MRY 95 vuoden syysreissu. Se oli semmoinen, että mentiin Porkkanalla Jyväskylästä Haapajärvelle ja sieltä sitten tuonne Ylivieskaan ja sieltä sitten Rautaruukin Raahen tehtaalle. Ja sitten olisiko ollut, en mä muista miten me tultiin pois. Mutta joka tapauksessa niin se oli ihan aika kovia vetoja. Oli. Se oli joo, noin on ollut aika niin kuin eri luokkaa kuin mitä nykyään. Että, joo. Mutta siinä on ollut isot yhdistykset tavallaan sit taustalla, niillä on ollut myös halukkuutta järjestää tuommoisia. Sitten toisaalta kaikki muut museojunat on ollut niin paljon, tai niitä ei ollut yhtään niin paljon, että sit jos on halunnut museojunalla johonkin harvinaiseen kohteeseen, niin toi on ollut käytännössä ainoa vaihtoehto. Ja sitten, no niin, että silleen niin kuin ehkä... Se, että mä veikkaisin, että nykyään noissa yhdistyksissä ei välttämättä ole edes niin paljon niin kuin jäseniäkään, että sekin voi olla yksi. En tiedä, olisi kiinnostavaa. Esimerkiksi,
esimerkiksi toi MRY:hän tekee edelleenkin niitä syysretkiä, mutta ne on ollut, onko ne ollut 3 vai 4 vuotta peräkkäin johonkin tota, niin kuin ulkomaille, mikä ei ainakaan itseä kiinnosta sit niin kuin yhtään. Että. Tänä vuonnakin ne tekee just, tota, just itse asiassa mä laitan tänne muistiinpanoihinkin vissiinkin siitä, että ne tekee tänä vuonnakin sitten syysretken, mutta se oli tota, Ruotsiin. Joo, tässä lukee, että matkan teemoja ovat muun muassa 891 millin kapeat rautatiet ja sitten TGOJ kapearaideyhtiö ja raitiotiet Ruotsissa. Joo. Et okei, silleen kiinnostavia aihepiirejä, mutta en mä itse ole valmis maksaa niinku, yli 100 siitä, että mä lähden niinku, Ruotsiin kuvaamaan jotain kapearaiteisiin. Et kyllä mä itse kiinnostaa toi Suomen liikenne sitten sen verran enemmän. Joo, toi Westerviikin, muistaakseni tuossa Westerviik-hylsreet taitaa olla tuossa niin MRY-reissussa, niin se on itselleen käynyt aika tutuksi sillä suunnalla pyörinyt paljon nuorempana. Ah, okei. Joo, et eihän noin silleen niin kun miettii, että tuohonkin reissuun kuuluu käytännössä majoitukset ja matkat ja kaikki ne kohteet ja kaikki, ja sitten se oli joku, just joku 100 luokkaa se hinnoittelu, niin eihän se oikeasti ole kallis, niin kuin, että ei se ole siitä kiinni, mutta sitten se vaan tavallaan, että se voi olla, että niillä ei välttämättä ole riittävästi osallistujia Suomeen, ja sitten taas toisaalta niin sit on aina ne tietyt osallistujat, jotka haluaisi nimenomaan sinne Suomeen, mutta ne on mennyt sillä logiikalla varmaan, että mikä nyt on kaikista kiinnostavin kohde, ja mihin kuitenkin saadaan riittävästi matkustajia sitten. Sitten täytyy muistaa sellainen juttu, että kun noita vuosikymmenet järjestetty noita reissuja, niin alkaa loppua ratakilot kesken, missä ei ole käyty. Niin, no siis se varmaan on yksi, että niillä alkaa loppua Suomesta kesken niin kuin semmoiset, missä ei joku olisi käynyt. Ja sitten vaikka on tietenkin tosi paljon nuoria harrastajia, jotka haluaisi ehdottomasti käydä jossain paikassa X, niin sitten jos ne on käynyt siellä jo kerran tai kaksi, niin ei ne välttämättä halua sinne uudestaan lähteä. Siellä on kuitenkin sellaisia konkareita varmasti messissä, jotka on ollut sieltä 90-luvulta asti sitten jokaisessa junassa. Niin. Se on tavallaan. Toiset ajattelee sitten taas enemmän sen matkustamisen kannalta, että tota ei ole niin oleellista, että ei olisi koskaan käyty siellä, mutta tota, no niin. Ne voi olla sitten taas niin kuin järjestäjän näkökulmasta. En sitten tiedä, että ainakin se, nehän suunnitteli silloin, oliko se 2019 vai joku tämmöinen, niin nehän suunnitteli sitä, että mentäisiin VR:n vankalla tuonne Ilomantsiin. Ja sitten siinä käytäisiin sen lisäksi jotain muita kohteita jostain Viinijärveltä ja mistikinä. Mutta se oli niinku se ajatus, että se vähän juttu on se, että mennään sinne Ilomantsiin VR-vankalla. Niin sitten siinäkin kävi vaan niin, että ei ollut riittävästi osallistuja. Sitten sieltä tuli sähköposti, että valitettavasti tämä nyt niinku Ilomantsissa käynti jää väliin ja toteutamme reissun pelkästään niinku bussireissuna. Ja sitten käydään bussilla jossain Vihtarissa ja Viinijärvellä ja jotain tuollaista. Niin, sitten kun se tavallaan mulla ja Mirollakin, jotka oltiin ilmoittauduttu sinne, niin meillä oli ainoa syy mennä sinne on se, että pääsee vankalla Ilomantsiin, että ei meitä kiinnosta käydä jollain museobussilla jossain asemalla X, niin sitten me vaan oltiin silleen, että okei, me perutaan osallistuminen. No, mutta eihän tuossa sinänsä mitään uutta, että vankka korvataan bussilla. No ei, siinä ei ole kyllä mitään uutta, mutta sekin, että se kohde vaihtuu kokonaan, niin se on kyllä vähän uutta. Se olisi autenttisin, olisi silleen, että se syttyisi palaamaan keskellä sitä rataa. Niin jossain Tuupovaarassa ja sitten vaan venaillaan monta tuntia, kun joku paloauto saapuu sinne paikalle. Mutta joo, kyllä mä ymmärrän, että VR on varmaan aikamoinen hinnoittelukin noille tollaisille systeemeille, että siinä mielessä se tarvii aika monta osallistujaa aina, kun siitä tulee kannattavaa. Joo, niin kuin sanoit äsken tuosta hetki sitten tuosta, että kun toimijoita on niin paljon, niin pystyy tavallaan, vaikka toi onkin niin kuin harrastushommaa ja ei ole semmoista liiketalous- tai niin kuin liikevoitto- tuloksentekopaineita ei ole niin kuin harrastuskeneessä, niin voi silti valita ja vähän kilpailuttaa, että kello on mahdollisuus operoida missäkin, niin sitten on niin kuin valinnanvaraa, että ei tarvitse tavallaan tyytyä siihen, että jos joku sanoo, että ei vaan pysty, tai laittaa semmoisen hinnan, että ei ole mitään tolkkua, niin sitten voi kysyä toinen. Joo, siis tämähän se just on, ja yksi mikä kaatoi tuon Ilomantsikin jutun oli se, että ne ilmoitti siitä ehkä, olisiko se ollut joku 5 viikkoa ennen kuin se juna olisi pitänyt niin kuin olla. Niin sitten ei ihmekään, että jos ne 5 viikkoa ennen ilmoittaa, niin ei ihmekään, että sinne ei se kauhean paljon osallistujia saada. Et jos tuommoista isoa reissua suunnittelee, niin se pitää olla monta kuukautta ennakkoon niin kuin lyötynä lukkoon jo käytännössä, jotta sinne oikeasti saadaan niin kuin messiin porukkaa tarpeeksi.
Miten se 2009 sen Samin kanssa, kun ne ajoi sinne Jyväskylään ja sitä Savon rataa, niin miten se niin kuin oli siis järjestetty? Oliko se niin kuin VR-kalustohan se oli, ja niin kuin, niin oliko se niin kuin VR-tä siis tilattu vai miten se oli järjestetty, tietääkö joku? En mä tiedä, VR-junahan se tietysti oli luonnollisesti niin, siellä kakkonen niin. Muistaakseni, niin siinä oli, niin, ei kai se sen kummempaa, tilattu juna. Joo, mä veikkaan, että silloin on ollut sen verran paljon niitä matkustajia, että se on saatu sitten tavallaan katettua niin, sen junan kustannus. Niin, niin. Ja sitten täytyy muistaa se, että VR on voinut tehdä myöskin niin kuin siinä MRYlle ihan hyvän tarjon, niin kuin jonkun, että sen ei ole välttämättä ollut semmoista bisnesmielessä ehkä. Niin. Sitä mä lähinnä mietinkin, että se on varmaan, ei se varmaan nyt mikään ihan yverikallis on ollut. Joo, nykyäänhän tuommoinen maksaisi varmaan hitosen liikaa, voisi olla aika kallista. Ei ole vielä ensi vuoden keisarijuna, ei ole vielä semmoinen. Ei, mutta meilläkin on just se tavallaan, että kun meillä on vapaus valita niin niitä kumppaneita, on kuitenkin semmoisia vakavasti otettavia, joku on ehkä 4, niin meillä on vapaus niin valita, että milloin paras kalusto, mikä on edullisin ja mikä on kaikista sopivin niin sijainti ja missä on muuten niin kaikista paras palvelu ja henkilökunta. Et meillä on niin tietyt vaihtoehdot, mistä voidaan valita. Hyryraide on hyvä vaihtoehto ja Porha on ollut hyvä meillä. Mitä ollaan melkein joka vuosi käytettykin, ja sitten Keitelemo se oli ihan hyvä. Kun taas sitten, jos seuraa vaikka noita tonnivisin tohelluksia netistä, niin vaikka niillä olisikin järkevä hinnoittelu, mitä ei varmaan ole, koska niillä ei ole järkevää kalustoa meille, niin vaikka niillä olisikin hyvä kalusto ja hyvä hinnoittelu, niin siltikään mä en lähtisi välttämättä niiden kanssa, koska sitten sen tietää, että siellä on yhtäkkiä sit turvallisuustodistukset hyllyllä, ja juna on syttynyt palamaan, ja ajetaan päin punaisin jo vastemmin, ja ties mitä kaikkea, että... Että se ei ole yhtään niin luotettavaa toimintaa kuin mitä on ollut tähän asti. Joo, Porha on tosiaan, ainakin mun tietojen mukaan, tosi hyvä maineen ja höyryraide. Porhan kanssa on sujunut kaikki niin kuin tosi hyvin. Kyllä. Joo, ehdottomasti. Että Porhassa on se kiva, että ensinnäkin sieltä vastataan tosi nopeasti. Että ei ole sellaista, että joutuisi venaamaan niitä sähköposteja monta päivää tai viikkoa. Ja sitten ne hakee... Noi aikataulut aina tosi hyvissä ajoin, niin, tai kapasiteetit ennakkoon, ettei tarvitse sitäkään odotella. Plus sitten siellä on, monesti saattaa olla jotain hyviä kuskeja, jotka on messissä, jotka sitten sallii kaiken maailman ylimääräiset kuvauspysähdykset sun muut. Esimerkiksi joo. 2022, niin semmoinenkin onnistui ihan extemporeen, ja ihan seurasi sitä meidän junaa dronella, ja sitten pyydettiin vaan kuskilta, että pystytkö ajaa jotain maks 40, niin drone pysyy junan perässä. Ja sitten vaan Jane vaan ohjasi sieltä ohjaamasta käsin sitä dronea ja ajeltiin siellä jossain menemään mettässä. Ainakin 3 kilsaa varmaan. Ja tosi, se on todella hienoa kuvaa se, mitä mäkin olen nähnyt sitä dronekuvaa. Se oli kyllä, jep. Se on makea. Joo, sellaista ei ole varmaan ihan hirveästi harrastettu. Ei varmasti. Niin, toi on tavallaan hienointa jossain tuollaisessa paikassakin tuollakin kesken linjaa, koska se, että sä pystyisit toteuttamaan tuon olematta siellä junan kyydissä, niin se vaatisi kauheasti työtä, että sun pitäisi mennä ajella sinne paikalle ja venailla sitä junaa siellä ja laittaa drone ilmaan. Ja sitten sä et siltikään pystyisi seuraamaan sitä dronea muuta kuin ehkä maksimissaan kilsan verran, koska kantama ei riitä. Mutta sitten kun sä oot siellä junan kyydissä ja näin, niin sä pystyt aika nopeasti vaan pysäytät junan, laitat dronen ulos, nostat se ilmaan ja sitten vaan mennään 3 kilsaa eteenpäin. Ja itse asiassa yllättävän hyvin toimii, vaikka se junakin luulisi, että saattaisi olla yhteys jotenkin huono, mutta siis se vaan niin. Joo, sitähän Jani kuumotteli, että itse asiassa, jos nyt katkee yhteys, että sitten se drone palaa sinne, mistä me lähdettiin. Että sitten joutuu verottaa sinne monta kilsaa ja hakee sen sieltä. Mutta joo, se meni ihan oikein hyvin. Se varmaan johtui siitäkin, että kun se oli... Siellä ei ollut mitään rakennuksia eikä minkäännäköisiä häiriötekijöitä, mitkä olisi häirinnyt sitä signaalia. Ja sitten kun oltiin kuitenkin aika semmoinen laakeella paikalla, niin varmaan sekin auttoi. Tiivistetään vähän tätä loppumaissa sitten pikkuhiljaa hipsiä. Joo, otetaan tästä joku aihe vielä. Joo. Niin kuin mä totesinkin, niin ei näitä kaikkia nyt tarvitse käsitellä. Tässä on kaiken näköistä kerätty. Hei, saanko mä ehdottaa yhden aiheen? Joo. Tuossa kun olit ottanut sen Nokian ratapihan rakentaminen alkaa väylän ja Nokian kanssa nyt
Tässä siinä on se linkki sinne tota, väylän sivuille. Niin sen kustannusarvio on kirjoittanut tuohon muistiinpanoihin, on 20,5 miljoonaa euroa. Joo. Ja nyt sitten mä oon vähän hämmentynyt itse näistä, että miten voi maksaa niin kuin jonkun, miten, mikä on niin kuin, miten nämä voi maksaa näin tolkuttomia summia seisokkeiden tai välilaitureiden rakentamisen. Olkoonkin, että tässä on ratapihahanke ja tässä tehdään vähän sitä sun tätä sun tota. Mutta se, että kun tämmöisiä käytetään referenssihintalappuina, niin ei ole ihme, että tähän maahan ei saada sitten hirveästi uutta liikennettä tai uusia niin kuin esimerkiksi liikennepaikkoja, matkustajaliikennettä. Mä pyysin nyt, mä tein Väylävirastolle muutamia tietopyyntöjä tämän Nokian ratapihahankkeen niin kuin innoittamana. Ja että mä saisin vähän hintalappua niin kuin, tai verrattua, että mitä ne oikein maksaa. Niin tuolla Kouvolan vieressä on Kyminlinna, niin sinne tehtiin, tota, milloin sinne tehtiin se peruskorjattiin se seisake, niin sen hintalappu oli tota, 400 000 euroa. Niin, joo. Ja se oli niinku ihan tolkullinen. Ja sitten mä tein tota, niinku semmoinen, että 400 000, okei, okay, fine, sillä saa niinku korkeat laiturit ja parkkipaikat, mitä tarvii. Ja sitten kun mä näet vähän haarukoin näitä juttuja, niin muun muassa Skogbyhyn, kun tehtiin kanssa seisake, korkea laituri ja alikulkusilta ja parkkipaikka keskelle mettä, oliko sitten juttuun viimeksi, niin se on 4,3 miljoonaa euroa, mulla on tässä vastaus väylä. Niin, kyllä. Ja toi on 20 nyt toi Nokia. Ja en tiedä, kuinka paljon Tesoma on maksanut, mutta aika paljon kuitenkin. Mm. Niin jos näitä käytetään niin kuin hintalappuna tai semmoiselle, siis kunnat, jos ne kattelee ja googlailevat, että mitä se rakentaminen maksaa, jos ne törmää 20 miljoonaa hintalappuun, niin se on ihan varma juttu, että ne niin kuin jättää sen pöydälle ainakin vähän aikaa. Mietitään vielä hetki tyyppisesti. Niin on. Tuosta oli jo muutama kuukausi sitten Hesarissa oli mielenkiintoinen juttu, missä oli niin kuin törmätty vaan johonkin, tiedätkö, kunnan johonkin tai mihinkin johonkin tota, päätökseen, missä ilmoitettiin, että Mäntsälän aseman pyörätelineet on niin kuin tullut maksaa joku tyyli 400 tonnia. Niin kuin että oltiin uusittu jotkut pyörätelineet, niin sit siitä oli tehty niin kuin vaan artikkeli, että miten ihmeessä jotkut yksittäiset pyörätelineet jonnekin Mäntsälän asemalle voi maksaa niin kuin näin kauhean summan. Että miten se raha on sitten saatu tuhlattua, mutta itse mä en muista nyt mitenkään, että miten mitä siellä sitten vastattiin, mutta se oli kans aika absurdi. Kuulostaa siltä, että ne pyörätelineet on esteettömiä ja niissä on ilmastointi. No joo, no tyyliin just joku. Ja mut tehty siltikin kullasta. Kyllä. Niin, jep. Mutta se on aika moista byrokraattista meininkiä. Ruotsista, jos katsoo ihan Google Mapsilla, tuossa kun Ruotsista oli äsken puhe, niin katsoo sieltä jotain pikkuseisokkeita, laittelee Googlea ja sinne seisokkeille, ne on semmoisia just niin kuin Kymenlinnan tyyppisiä, että siinä on niin kuin laituri ja parkkipaikka ja tätä sitten. Niin. Mm. Ja useimmat seisokkeet ei tarvitse oikeastaan mitään muuta. Ei tarvitsekaan. Että noille pääsee jo tosi pitkälle. Aikoinaanhan kun miettii jotain näitä siis niin kuin alkuperäisiä seisokkeita, niin ne oli niin kuin pienimmillään silleen, että siinä ei ollut yhtään mitään. Että siellä ei ollut yhtään mitään. Siinä oli vaan korkeintaan ehkä nimikyltti, missä lukee sen seisokkeen nimi. Ei mitään muuta. Se vaan hyppäsi penkalta niin kuin junan kyltiin. Sitten seuraavaksi kehittyneempi versio oli, että siinä oli vaan tehty semmoinen maa vähän niin kuin penger. Tai semmoinen laiturin tyyppinen. Niin kuin hiekkapohjainen. Ja sitten siitä hyppäsit kyltiin. Ja sitten oli vielä edistyneempi. Oli niin kuin puulaituri oikein, että oli rakennettu kunnon puinen laituri, missä saattoi olla sitten jopa penkkikin ja kaide, niin se olisi jo tosi super edistynyt. Ja näin poispäin. Noikaan ei ole varmaan maksanut niin kuin paljon mitään. Et jotkut topparoikan tekijät on käynyt sinne pistämässä muutamat lankut pystyyn ja se on ollut siinä. Joo, täällä Turussa on nyt edistynyt toi ratapihahomma tuossa. Siihen on rakennettu niin kuin laiturikatoksen runkoja nyt. Huomaa, että alkaa näyttää pikkuhiljaa jo siltä, että siinä on joskus joku asemantapainen. Ja sitten on niitä Lokomo-sillalta niitä tota, portaikkoja tulossa siihen. Niin, joo. Oliko se silleen, että se pitäisi niin kun tämän vuoden puolella vielä valmistua kupittaa Turkuun ja kaksoisuudelta, että se liikennekin alkaisi tämän vuoden puolella? Piti, muistaakseni joulukuussa olisiko. Joo. Et siitä en tiedä se, mikä se on, mutta ainakin toi on nyt edistynyt tuossa toi laitureiden rakentaminen, tai katosten ja siihen Lokomo-sillan viereen.
Tässä olisi hyvä tälleen leikkisesti kysyä, että miten siellä Turussa oikein tuo teidän ratikkahomma menee. Sinänsä kannattaisinkin ratikkaa, mutta kun täällä se tietää sitä, että se koko kaupunki on remontissa, katuverkko ties miten pitkään aikaa, niin silleen ajattelen, että en itse sitä nyt hirveästi ole haluamassa, mutta eiköhän se tänne tule jossain kohtaa ryminällä. Niin, jos se saadaan edes alkuun sekin tavallaan tekeminen siinä, että... Voisihan nyt laatia selvityksen numero 455. Sehän tulee sitten menemään siitä vanhan, eli siis nykyisen vielä sen rautatieaseman ohi, että sitten se ratikka menee sinne ja sitten se asema ei olekaan enää siellä. Toki nyt ratikalla on muutakin käyttöä tietenkin, mutta se on vaan ihan hauska, kun se on suunniteltu, että se menee myös rautatieaseman ohi, niin sittenhän rautatieasema ei tietenkään ole enää siellä, kun se joskus ehkä tulee se ratikka tänne. Mm. Mutta eihän se nyt varmaan olisi se pääasiallinen tietenkään, että vilkas reitti niin kuin muuten toki varmasti edelleenkin siinä. Niin, kunhan se saataisiin vaan niin kuin tehtyä tavallaan, että isoimmat hyödyt alkaa niin kuin vuosi-pari sen rakentamisen jälkeen, kun ihmiset alkaa oikeasti niin kuin todenteolla käyttää sitä ja näin poispäin. Mä näin kerran semmoisen unen, että yön aikana oli Turkuun ilmestynyt ratikka ja se meni sitä taidemuseon sitä pikkukatua, mikä menee siinä mäessä, niin mä olin siinä kävelemässä ja sitten siinä meni ratikka sitä pikkusta kujanpätkää. Ah, se oli yhden yön aikana ilmestynyt siihen. Se oli ai menikö sitä pietosta tornikatua? Joo, sitä tornikatua juuri se meni. Semmoinen pieni niin vanha-aikainen. Siinähän muuten yhdellä sillalla, Rauhola Jorma ties sanoa siitä joskus, kun huomasin jonkun kuvan, niin taisin kysyäkin siitä, niin siinä yhdellä sillalla ratikan, vanhan ratikan, niin kuin vielä ne ajolankaripustukset, en muista mikä silta, se mikä menee Aurajoen ylimmistä ratikasta. Joo, Tuomiokirkkosilta, joo, taisi olla. Vai Aurasilta, jompikumpi. Jompikumpi. Musta tuntuu, että Tuomiokirkkosilta. Joo. Joo. Niin siinä on, niin, kun, ei muuta kuin ajolanka paikalle vaan ja kiskot maahan, niin se on. Noi johdinpylväätkin on valmiina, niin mutta kun kovaa ajoo. Niin, jep. Joo. Kyllä. Ei mitään. Keisarilla varmaan aikataulu päällä. Niin joo, ei ihan mikään minuutilleen, mutta tässä voisi keisarijunan kuulumiset vielä käydä loppuun toki. Että joo, pistetään pieni mainostus. Sen tilanne. Joo, elikkä nyt ollaan saatu niin, että ollaan 4 ihmisen päässä meidän tavoite matkustajamäärästä. Elikkä meillä on 21 vahvistunutta matkustajaa, niin se on aika kova. Sitten nyt on perustettu keisarijunalle myös Facebook-sivu, mihin tulee sitten aina kaikkia päivityksiä ja ohjelmanumeroita ja aikataulut sun muut tietoa. Ja sitten sitä on tarkoitus myöskin käyttää tulevinakin vuosina. Ja sitten me ollaan nyt valjastettu TikTokista tuttu Karpalo Official meidän mainoskasvoksi. Niin hän tulee sitten lähempän matkaa tekemään paljon TikTokkeja ja Instagram-mainoksia myös tuosta aiheen tiimoilta, niin saadaan vähän näkyvyyttä. Että noiden mainosten tavoitteena ei ole niinkään saada sinne mitään matkustajia tai mitään sponsoreita tai mitään muutakaan, vaan näkyvyyttä vaan suoraan ja niin, että keisarijunaan sit saadaan jotakin legendaarisempi ilmiö. Joo, semmoinen pieni muutos on tullut siinä ihan alkuperäisessä suunnitelmassa, oli tosiaan sinne Talvivaaran ratapihalle tehty se aikataulu, mutta siitä heräsi jonkin verran sellaista kohinaa siellä, että ei päästä ihan sinne asti, mutta päästään käymään siis tulotolpalla, joka tosin on, olisiko pari kilsaa sieltä ihan niin kuin ratapihalta siellä Murtomäen suunnassa, mutta et sinne mennään sitten Murtomäeltä vaihtotyönä ja siitä johtuen se loppupätkä näkyy Juliasta peruttuna. Joo. Siis käydään siellä Talvivaaran kupeessa sitten niin pitkälle kuin pääsee. Kysyttekö te muuten tehdasvierailua ihan, olisiko sinne päässyt tehtaalle? Ei kysytty, ja mä katsoin joskus, että se oli vaan, että arkipäivisin tehdään, ja sehän on nyt pyhäpäivä. mutta mä luulen, että ne olisi kyllä aika nihkeitä ollut, ja siinä on se, että mä katsoin sieltä niiden sivuilta, niin että viralliset vierailut, ne alkaa aina sieltä autoportilta, että okay. Siellä pitää niin kuin olla kaikkien mennä ilmoittautua, niin siinä olisi varmaan ollut aikamoinen ruuja. Niin, no harva porukka varmaan tulee Talvivaaran tehdasvirralle lätällä. Joo, niin. Mutta se oli niinku hauska, kun mä sain tietoon, että siellä on heti havahduttu siihen asiaan, että vissiin niillä on automaattiskanneri siellä, millä ne tutkii niitä Julian tietoja. HMB yhden mun mielestä pääsi sinne joskus, oliko se 2019, kun oli näitä brittien tilausjunia tai näitä, mutta se oli sitten varmaan jotenkin just ennakkoon tehtaankaan sovittu tai niin, jotain. Niin, on siellä käyty. Ehkä niillä meni nyt, ne veti herneen enää siitä, että me oltiin vaan vedetty se aikataulu suoraan sinne. Niin, kysymättä niin. Mitä. Mm.
Joo. Joo. No mutta pääasiat pääsee sinne radalle käymään ja sitten päästään Lahnaslammelle käymään ja sitten tietenkin sinne Vartiukseen. Ja nyt meillä on Vartiuksen rajavyöhykeluvat on vetämässä. Joo, eli sinne on ilmoitettu. Vetämään, että... Niin, tai lähtee vetämään, okei, okay, joo. Mutta anyways, selvitään se, että päästäänkö ne Vartiusrajaliikennepaikalle, joka on siis, onko se metrin pituinen liikennepaikka, että samassa tolpassa on liikennepaikan alkamis- ja päättymismerkit. Niin, tai se on pistemäinen, eikö se ole pistemäinen? Niin, no se on piste, niin, joo. Mutta lyhyt ja mielenkiintoinen liikennepaikka, se on siinä niinku raja, sen raja-aseman vieressä käytännössä, että siinä näkyy ne autoilijoiden portit sieltä sit vierestä. Niin sinne sitten päästään käymään ne, jotka on ilmoittanut itsensä sinne mukaan, jos päästään. Ja jos ei saada sitä lupaa, niin sitten päästään tietty sinne Vartiuksen asemalle, missä saa tietenkin sitten olla Vartiuksen. Ja siitä pystyy joka tapauksessa menemään siihen rajavyöhykkeen rajamerkille vielä sitten. Niin, sinne niin kuin liikennepaikan rajalle, joo. Jep. Ja sitten Jani tekee ton RPAS-kuvaussuunnitelman sen Vartiuksen osalta, niin saadaan myöskin drone-kuvia sit Vartiuksen asemalta, että tai siellä varsinaisella niin kuin rajaliikennepaikan kohdalla, niin siellä ei pysty sitten enää kuvaamaan mitään, mutta se Vartiuksen asema kohta on sellainen, että jos se tekee suunnitelman ajoissa, niin, ja se hyväksytään, niin sitten tai itse asiassa sitä ei kaiketi tarvitse hyväksyä, että se pitää vaan tehdä ja olla lähetettynä. Niin sitten siellä saa kuvata. Joo, se on hyvä. Joo, sekin on ihan uutta, että ei ole Vartiuksen radalta kauheasti drone-kuvia näkynyt, eikä varsinkaan sieltä Vartiuksen asemalta. Et mulla oli nyt itse asiassa, aloitin projektin, missä mä ajattelin, että mä tein semmoisen historiavideon Vartiuksen radan historiasta, missä puhutaan vähän Kekkosesta ja puhutaan vähän Kostamuksesta ja näin poispäin, mutta aika vaikea löytää mitään arkistomateriaalia jostain syystä, että sitä on tosi vähän. Mutta... Yle Areenassa mä oon niin paljon katsellut, niin siellä on ihan hyvä matku. Niin joo, mutta sitä ei saa kaiketi välttämättä pysty käyttämään. Ellei kysy Yleltä. Niin, että semmoista, niin kuin mikä olisi vapaasti käytettävissä, niin siitä, semmoista materiaalia ei ole ihan kauheasti. Mutta kyllä jotain löytyy. Menisitkö videomateriaalia vai niin kuin ylipäätään? No ylipäänsä niin kuin kuva tai video, että kumpaakaan on tosi vähän. Että sieltä on siis ylipäänsä kuvia ylipäänsäkään tosi vähän, siis todella vähän. Mä löysin tosi mielenkiintoisen Hesarin artikkelin, missä oli tehty, tai Hesari oli tehnyt artikkelin silloin, kun Kostamuksen kaupunkiin rakennettiin, tai silloin, kun se oli valmistunut. Ja ne oli silloin käynyt jo haastattelemassa sinne niin kuin tuoreeseen suomalaisten rakentamaan teollisuuskaupunkin niin kuin muuttaneita asukkaita ja työntekijöitä. Ja siinä oli tosi mielenkiintoisia kuvia niistä kunnon tämmöisistä, niin kuin, sen artikkelin otsikko oli joku Kontula kuin, ei kun Kostamus kuin Kontula. Ja sitten siellä oli vähän niin kuin semmoista perus lähiöarkkitehtuuria kuvattu ja muuta. Joo. Niin se oli super mielenkiintoinen. Mutta nekin kuvat on tietysti Hesarin kuvaajan, ettei niitäkään saa sitten ilman lupaa pysty käyttämään. Mut se oli niinku se, missä oli kaikista eniten kuvia. Se oli radan rakentamisesta kuvia ja sitten se oli kuvia sieltä Kostamuksen kaupungista ja vaikka mitä. Joo. Mutta jos ei muuta, niin laittaa sinne sitten vaan jotain kuvia Kekkosesta ja sitten vaan jotain omaa videomateriaalia Vartiuksen radalta ja selittää siihen sitten jotain. Jouni Hytösellähän on niitä, ainakin niitä sieltä Venäjän puolelta, niitä Vorkissakin on niitä kuvia. Että joo, okei. Okay. Häneltähän voit kysyä, että jos löytyy jotain. Joo, ja toinen, kenellä oli niinku, jostain vuodelta 2004 alkaen, niin aika paljon kuvia Vartiuksestakin ja Vartiuksen radalta oli toi Olavi Huotari. Et se on kuvannut siellä joskus 2004-2005 tosi paljon. Joo. Niin niitäkin voisit kysyä. Kyllä. Jep. Ei tässä varmaan sen kummempaa nyt keisarijuna on se joku about 6 viikkoa. Niin sit ollaan jo reissun päällä. Me käydään keisarin kanssa vielä etkoristeilylläkin ennen sitä junaa sitten. Ja välipäivänä tulee podcasti, kenties. Välipäivänä ajateltiin, että tehdään podcasti. ja sitten sen junan lisäksi saadaan kivaa konstaa myös yöjunasta, koska menomatka on Semtissä ja palumatka on sitten EDM:ssä. Niin siitä tulee aika jees.
Joo, mä olen silloin pari viikon päästä itse Oulussa, niin todennäköisesti en lähde sinne keitarijunaan, mutta niinhän mä uumoilin tuossa aikaisemmin. Joo. No niin, okei. Okay. Tappitin Porhan, heidän Porhausissa kuitenkin piipahtaa pari viikon päästä, jos on aikaa vaan. No niin, joo, all right. Riisi. Yes. Ollaanko valmiit tältä kerralta? Joo, eiköhän tämä ollut tässä näin, niin pistetään podi taas YouTubeen ja palataan pari viikon päästä sitten asiaan. Niin, mä oon siis kahden viikon päästä on reissussa. Ei kun niin, sä oot silloin joo. Niin. Okei, okay, no, mutta katsotaan, miten me tehdään sitten, koodaillaan sitten vaikka lähempänä, niin, joo. Niin että miten tehdään sitten sen suhteen. Yes. Näin, niin ollaan. No niin. Kiitos. Ei mitään, palataan. No niin, yes.